Mun kokemus opettajana on se, että tämä on tuonut huomattavasti työrauhaa meidän luokkatilaan. Mulla on iso ekaluokka, 24 oppilasta. Mulla on suuria persoonia, vilkkaita persoonia, ja ne ihan selkeästi tarvitsee välillä sen pienen hetken, että ne saa tehdä jotain muuta kuin annettua tehtävää siinä omalla paikallansa. Ennen kuin meillä oli tämä Leadon-teline, oppilaat kävi pikkupyrähyksiä ulkona. Oli aina tietty paikka, minkä ne kävi juoksemalla kiertämässä ja sitten taas palata luokkaan. Ja meillä luokassa oli myös liikuntanurkkaus, jossa erinäisiä liikuntatehtäviä sai käydä sitten välillä tekemässä. Mutta tämä Leadon teline antoi vielä sen viimeisen silauksen siihen, että tämä niin kuin houkuttaa ja koukuttaa. Ja jotenkin se työrauha on entisestään siitä kyllä parantunut. Ja se oli aika hauska, että samalla viikolla, kun tämä teline tuli, niin 7 oppi lukemaan. 7 jotenkin kaikki kymppiparit, kaikki muut matikan asiat loksahti paikoillensa. Jotenkin se kaikkinensa semmoinen ymmärrys ja oivallus niin parani ja helpottui tosi monella oppilaalla. Oppilaat käyttää tätä telinettä aika vapaasti. Muutamia sääntöjä me tähän otettiin, että jokaisella olisi samanlainen mahdollisuus käyttää aina oppitunnin aikana tätä telinettä. Me sovittiin, että 2 semmoista aika pikaista pyrähystä saa aina yhden oppitunnin aikana tässä telineellä käyvä. Niin koska näitä oppilaita on tosiaan se 24, niin jokaisella silti on joka ikinen oppitunti mahdollisuus tätä telinettä käyttää. Ja se, mistä meidän luokka tykkää tosi paljon, on tämä ihane hiljaisuuskello tai keskittymiskello. Oppilaat tietää, että kun kello alkaa soimaan, niin silloin opella on sitä oikeasti tärkeää asiaa. Että mun on ihan turha yrittää omalla äänellä päästä oppilaiden äänien päälle. Mutta ne tietää, että kun kello alkaa soimaan ja mä näytän lisäksi toisella kädellä merkkiä, niin ne alkaa pukkimaan toinen toisiansa, että kello soi. Ei me montaa sekuntia, kun koko ekaluokka on aivan hiirehiljaa ja ovat valmiina kuuntelemaan ohjeita. Tämä teline on aiheuttanut myös sen, että nykyään oppilaita saa pakottaa lähtemään välitunnille ja kotiin. Ne ei haluaisi enää oikein lähteä kumpaankaan, että mielellään jäisivät tähän keikkumaan ja hauskaa pitämään. Ja varsinkin pojat, että niitä tosissaan pitää ajaa nyt pois sinne kotimatkalle. 2 tämmöistä oikein levotonta, ketkä syksyn alussa ne olivat heti kun silmä vältti, olivat joko pylvässä tai jossakin muuten vaan pöydän alla tai jossakin muualla vaeltelemassa. Niin heidän keskittyminen luokkatilassa on mennyt aivan älyttömän paljon eteenpäin. Ne tietää sen, että jos tulee pakottava tarve jotain liikkua, on luvallista käydä se 1 kiepautus tekemässä tai muutama leuka vetämässä ja palavat taas takaisin paikallensa. Ja ne itsekin, kun meillä monesti selataan vaikka kirjasivuja tai vihkosivuja taaksepäin ja verrataan, että minkä verran asioita ollaan tehty elokuussa tai syyskuussa ja verrataan nyt tässä, minkälaista työskentely on nyt joulukuussa, niin lapsi itsekin näkee, että vau, että mä tosi paljon paremmin jaksan keskittyä. Mulla menee asiat hirveän paljon paremmin. Ja mikä on niin ihana, kun se lapsi itse näkee oman edistymisen. Opettajalla jää hyvin helppo rooli sanoa, että niinpä niin, mahtava juttu. Sitten mulla muutama ohjaaja käy tunnin verran tässä luokassa aina viikoittain. Ja yksi aivan ihana oikein hyvin monessa luokassa kiertävä ohjaaja oli ensimmäisen kerran tämän telineen nähdessään niin ajatellut, että että tuonne luokkaan ei kyllä uskalla lähtäkään, että siellä on varmaan aivan hirviä sirkusmeininki. Ja kuinkas ollakaan, se pari tuntia kun oli tässä ollut, niin sitten aivan erikseen tuli tunnin jälkeen mulle sanomaan, että en olisi ikinä uskonut sanomani tätä, mutta sun luokka on kaikista hiljaisin luokka koko tästä koulusta. Minusta tässä telineessä
niin huomionarvoista on se, että ekana saattaa tulla mieleen, että tämä on ainoastaan vilkkaiden lasten juttu. Että okei, no niin, nyt saadaan vilkkaat pysymään sitten tyytyväisinä, kun ne saavat purkaa energiaansa ja sitten taas jatkaa tehtäviä. Sekin on totta. Mutta syksyllä, kun mä aloitin tämän ekaluokan kanssa, niin tässä oli hyvin erilaisia. Ja toki edelleenkin ovat hyvin erilaisia nämä oppilaat. Mulla on näitä vilkkaita, motorisesti levottomia useampi. Mutta myös mulla on muutama semmoinen hyvin arka, hyvin hiljainen, ehkä jopa vähän vetäytyvä. Ja tuntuu, että vaatii paljon, että alkavat omaehtoisesti kertomaan opettajille mitään asioita. Mutta nyt kun meillä on tämä teline ollut, ja nämä aremmatkin oppilaat ottavat ne askeleet pois sieltä omalta paikaltansa, käyvät tässä telineellä tekemässä omia valitsemiansa juttuja ja palaavat sitten, niin huomaamattaan he tulevat ja ovat niin kuin luokan edessä, ikään kuin esillä, vaikka kukaan ei kummemmin kiinnittäisikään heihin huomiota, niin on huomannut, että tämän telineen myötä nämä aremmat oppilaat on rohkaistuneet. Niiden ääni on paljon kantavampi. Ne paljon rohkeammin kysyy sitten opettajalta apua. Eli ei pelkästään niiden levottomien juttu, vaan myös niiden arkojen juttu. Että tämä teline vastaa hyvin erilaisiin tarpeisiin ja edistää hyvin erilaisia asioita, riippuen yksilöstä. Eli mä vakaasti uskon kyllä siihen, että kun se lapsi itse saa omaehtoisesti ja vapaaehtoisesti ja itseohjautuvasti käyttää omiin tarpeisiinsa tämän telineen tarjoamia asioita, niin semmoinen lapsella tulee jo itsellekin se halu, että se haluaakin sitten käyttäytyä sillä tavalla, kun erilaiset ryhmätilanteet vaatii.